No niin, jolla meikäläisen nimi on Jon Loks ja tervetuloa uuteen videoon. Pari tämän videon aiheena on Jon on vlogiputki 38 kautta 200 sulkoin tai 38. Joo, mä olen viimeksi 3 kuukautta tehnyt näitä 200 päivän vlogiputki ja nyt taas aloin tekemään joka päivä sitten näitä juttua ja joo. Niin kauan kun tää 200 juttu on tehnyt, niin mä en tehdä sitten ja joo. Joo. Se on sitten elokuun menee ohi ja näin poispäin ja 3 päivää. Mulla on vissi 3 päivää vielä pännit, jos ymmärrän oikein. Mun mielestä pännit alkoi elokuun ensimmäisen päivänä. Live-pännit siis. Joo. Eli Lättyskin konserttikin tulee sopa. Alta 30.12. sitten ensimmäistä ja niin poispäin. No, jos mä en jaksa. Joo, nyt sitten on tämäkin taas. Näin on. Jee. Mutta jos on moro. Tilaa kanavaa, Jon Tuloks. Ei mun mitään muuta.